Kyllä taitaa olla sanomattakin selvää, että tämmönen Turbo S on erittäin kiukkunen kapine. Mut voisiko tommonen rajusti viritetty S2 olla vieläkin kiukkusempi? Mitään en tiedä, mutta eiköhän lähdetä ottaa selvää. Mä oon Kauppisen Jasu ja tää on Automania! Tervetuloa Automanian uuden jakson pariin. Tällä kertaa olisi vuorossa sensaatiomainen kahakka ja vähän bonarimeininkiä kyydittelyjen muodossa. Kun vastakkain asettuu kaksi varsin konservatiivisen värimaailman kanssa varustettua nelivetoautoa, mutta näiden molempien menopelien suorituskyky on sitten taas kaikkea muuta kuin konservatiivista. Toisen ladun ottaa haltuun upeaa saksalaista superautodesignia edustava vuoden 2018 911 Turbo S Porsche. Ja Porschen kisakaveriksi on saapunut ankarasti viritetty, semisliksien kanssa varustettu Audi S2 vuodelta 90. Tämän päivän kisoihin ollaan saatu huikea kontrasti, sillä vaikka molemmat pirssit vetää 4 tassun kanssa, niin paljon muuta samaa näistä ei sit löydykään. Äärettömän mielenkiintoista päästä näkemään, että kumpi vie tänään pidemmän korren. Jo tehtaalta nopeeseen ajoon optimoitu automaatti vai huomattavasti paremmalla tehopainosuhteella ja pitävemmillä renkailla varustettu vanha manuaali. Tänään kiskotaan tuttuun tapaan varttimailiin, ensin lentävillä lähdöillä ja sen jälkeen paikaltaan. Mutta ennen kuin lähdetään sen enempää kiitotiellä telmimään, niin kysellään päivän kuskeilta autojen tarkemmat speksit. Vanhempaa sleeperi-osastoa edustavaa S2 rankasemaan on saapunut mies, jolle kiihdyttelyhommat on tuttua kauraa. Morjesta Timo. No morjesta. Mitä mestari? Ei kurjuutta kummempaa. Vähän tultiin katsomaan, että miltä kiitotie näyttäisi täällä Turun lähellä. Joo, ja ainakin ampulas aurinko helottaa mukavasti. No aika reilusti sanotaanko näin, että vähän viileämpikin saisi olla. Katsotaan miten rinkelipussi pärjää lämmön kanssa. Eiköhän se homma hoida himaa. Ja rinkelipussista puheen ollen, niin Audin kanssa kisataan tänään. Joo, tällaisella vanhalla 90-luvun S2 Audilla tultiin kokeilemaan, että mitä tapahtuu. Kertoisitko sä vähän jotain tarkempia speksejä Audista? No siinä on aika lailla kaikkea rakennettu, että nopeasti jos nyt kertoo, niin on mäntääkankea, alakerran korsettia, isompaa ahdinta, putkistoa, vaihelaatikkoa, vetaria, jarrua, penkkiä, välijäähdytintä. Ei sen enempää. Ei sen enempää tolleen nopeasti sanottuna. Ja siellä on viismukinen. Viismukinen 22 ahdettu. Eli käytännössä siis ainakin lohkoltaan se moottori, mikä tässä vakiona on. Juu, ihan täysin alkuperäinen 3 perttä. Minkä verran siellä suurin piirtein ruutia tällä hetkellä on? No viime vuonna jarrutettiin 2,7 kilolla 812 kampurolta ja siitä sitten laskennallisesti 690 pyöriltä. Okay. Eli ihan snadisti enemmän mitä on vakiona ollut. No pikkusen, mutta vielä pystyy hakemaan maidon kaupasta, niin se on hyvä. No niin. Passaa semmoisenkin aivan hyvin. Ja luonnollisesti neliveto. Neliveto, ei ole lukkoja, mutta toivotaan, että tänään on sen verran pitoa, että ei hajoteta mitään sen takia. Lukot on jossain vaiheessa tulossa. Ja semisliksit näyttäisi joka nurkassa olevan. Joo, katsotaan. Sutimaan se pitäisi saada, että se lähtee hyvin, mutta nyt voi olla vähän liikaa pitoa, että katsotaan hajoako vai sutiiko se on. Aivan, se on päivän polttama. Päivän polttama kysymys. No niin. Ja manuaali? Manuaali ei ole vielä menty automaattiin, mutta ehkä tulevaisuudessa, jos halutaan mennä kovempaan. Okei, semmoista mahdollisesti tulon päällä. Juu. Mitäs luulet sitten, että Audin kanssa tuommoista Porschea vastaan käy? Kyllähän se kiva kontrasti on. Kyllä. Sen tietää, että siellä menee pykälä vähän nopeammin tupaan, että siinä pitää itsellä olla vähän käsikunnos, mutta katsotaan miten käy. Et jos tulee tukkaa, niin enää on aika hitaammalle häviä, sanotaanko näin. Kyllä. Ja teknologia vastaan vähän vanhempi teknologia, niin mukava kontrasti. Joo, se on tämänpäiväisessä kisoissa kyllä niitä käsin kosketeltava, mutta täysillä mennään kuitenkin. Täysillä mennään, että jos se hajoaa, niin sitten se hajoaa. Sitä varten on sitten hallistilaajat korjata. Näin se. Ei muuta hei kun tsempit päivänveto. Kiitos. Jos säkin haluat rakentaa sun auton tekniikan kestämään kovempaakin kenkimistä, niin Futuretsit löytyy jämerää malmia sekä moottorin että myös voimansiirto-osastolla. Heidän valikoimastaan löytyy laadukkaat takomännät, jos vaikka vakiolla sattuu käymään näin. Ja sen lisäksi löytyy veivit, laakerit, jakopääromppeet, nokat ja kaikki mitä ikinä nyt projekti sattuukaan tarviimaan. Nyt olisi uusimpana lisäyksenä valikoimaan saapunut IRP eli Italian RPn valmistamia erittäin laadukkaita Mäntä plus kankisettei 3 levelis, Silver, Gold ja Platinum. Ja kirsikaksi kakun päällä nyt olisi kovan luokan rassaajilla tinkikoodia tarjolla. Eli koodilla tako
Kaikki IRP-vermeet -20 % ja tää tarjous on voimassa 24.8. asti. Ja semmonen huomio vielä, että Futuretsin nettikatalogista löytyy vaan murto-osa heidän valikoimastaan, eli rohkeasti vaan luurii kouraan ja vaikka WhatsApp-viestillä kertomaan tarpeista. Ja viestiä Futul voi viskata, vaikka visio olisikin vielä hiukan epäselvä, sillä heillä kyllä saa konsulttiapua tilanteeseen kuin tilanteeseen. Ja näyttävällä Turbo S Porschella kisailemaan on saapunut somestakin tuttu porvoolainen Malmin kesyttäjä. Morjesta Ayrton. No moro. Mitä kuuluu? Kaikki hyvin. Täällä sopi kelit kohilleen nyt tällä erää. Viimeksi oli vähän Kelian kanssa sit haastetta, kun tätä mietittiin, mutta nyt osu kohilleen ja kiva olla täällä kiitoradalla sitten vetelemässä. Kyllä, ihan loistavaa, että pääsit paikalle ja hyvä, että välillä vissiin niin valmennus- ja punttipuuhien välissä kerkee Porschellakin ajelemaan. Kyllä tällä erää nyt tämmöisen on niinku pakko raivata. Mä käyn kalenterista tilaa, että onhan tää hemmetin siistiä, että pääsee tämmöiseen tilaisuuteen mukaan sitten vetelee. Mites Porschesta puheen ollen, niin mikäs Porsche tää tämmönen sit on? No tämähän on tämmönen 911 991.2 Turbo S, eli 4 veto, reilu 600 heppaa siitä tällä hetkellä ja 7-lovinen PDK, eli automaatti, suht nopea laatikko sitten tämmösiä hommiin. Alkaa aika kipakka paketti varmaan olemaan. Kyllä se niinku paikalta lähtee ainakin ihan kivasti, mutta katsotaan mitä tässä käy. Ilmeisesti ei vissiin ihan vakiokapine. Ei, tässä oli vakiona semmonen joku 580 ja sit käytiin putkisto vaihtamassa siihen Armitrixin rännit ja sit siinä on Stage 1 vaihdettu kanssa. Pikkusen tullut lisää tehoa. Noniin, nyt sit niin sen lisäksi, että näyttää helvetin hyvältä, niin kuulostaakin vielä hyvältä. Niin. Joo, että siis vakionahan tää kuulostaa oikeesti täysin imurilta, mutta nyt se kuulostaa niinku ajettavalta ruohonleikkurilta, että jos heittää soundclipin tähän, niin se menee aika lähelle. Joo, kai sekin jonkin sorttinen upgrade on kuitenkin. Joo, eteenpäin koko ajan, niin se on ihan kyllä, hyvä. Kyllä. Mitäs luulet sitten, että vanhan liiton Audi vastaan tulee käymään? No siis, pakko sanoa, että mä en oikeesti tiedä, koska mä katsoin muutamat vedot tosta, niin jumalan kautta, että on raju vähän niin kuin oikeesti tappii ruuvat ja sutia paukkuja, niin en osaa oikeesti sanoa, mutta tulee varmasti aivan tosi jännittävät kilpailut. No aivan varmasti, kyllä vaan. Ei muuta hei kun tsempit päivän vetoon. Hyvä, kiitos. Kuulostellaan tähän väliin, että millaisia sulosävelmiä nämä päivän pirssit tuottaa. Kyllä naukuu. Väkivaltainen ropina. Viskataan dopit päivän kisamiehillä, niin pysyy aistit terävinä ainakin vetojen ajan. Siirrytään sitten pidemmittä puhetta lentävien lähtöjen pariin, jotka tarjoaa Futured Rivalia, vähän käytetyt autot, omaksi tai yksityisleasingillä. Aloitusnopeudeksi sovittiin 40 kilsaa tunnissa. Lähdetään tsekkaa, että kulla ei käy. On väkivaltaisia vehkeitä. Ekas vedos S2 ampuu rolling launchin voimin itsensä viivalta heti kärkeen, mutta pykälää vaihtaes vaihtuu myös osapuolet ja Porsche kampeaa itsensä ohi ja säilyttää johtoasema aina maaliviivalla asti, jossa ero on muutaman auton verran. Jumalan kautta se Audi tulee äkäseen perässä. Ei saakeli. Kato, että näyttää, että keulii vaan perässä, keula pystyssä. On kyllä siis, on kyllä peliä. No se on vielä ehjä. Päästäänkö vielä seuraavaksi? Hallota! Eka veto rykästy. Kyllä, sehän tuntuu ihan kivalta taas pitkästä aikaa. Vehkeet on vielä ehjänä ja päästään ottaa uusia. Joo, komias se ropisi, eli 40 lähditte ja rolling launchin kanssa. Rolling launchin kanssa. Siellä on se kilo tosta, kun nostaa ykköselle. Okei, ja pykälät meni kaappiin ja... Meni ihan hyvin, että ei se hirveästi karkuun mennyt, että lopussa mennään ihan tasapäin. Noniin. Ja saman reseptin kanssa seuraavaa vai kulla tehdään? Kyllä me samalla kokeillaan. Noniin, ei mitään. Jatketaan. Joo. Kiitoksia. Terve! Moro!
Juman kautta, että on ärhäkkä Audi. Mä katsoin näyttää vaan, että tulee keula pystyssä keuliin siellä perässä. Se on kyllä vitsi. Joo, kyllä niistä ääntä lähtee. Siis mä kuulin paremmin hänen Audin kuin oman auton tossa. Okei, sai pärinää kuunnella koko matkan. Kyllä. Ilmeisesti Porsche otti päänahan ekasta vedosta. Joo, eihän mä ottanut mitään varaslähtöä. Ei, kyllä se ainakin mun silmään oli ihan kliinin näköinen. Yritin joo, mutta siinä on niin tiukka paikka, että ei enää muista miten päin sinne mentiin. Tapahtuu paljon asioita ja sit kun toi matka on aika lyhkänen mätsäillä tuossa, se oli hyvän näköinen setti ja Porsche ilmeisesti teki niin kuin pyydettiin. Kyllä mä ainakin ekalla vedolla nyt olin eellä, mutta saas nähdä mitä seuraava rundi tuo tullessaan. 2.30 taisi olla vauhtia siellä maaliviivan kohdalla, niin saa jo seistä jarrun päällä. No joo, alkaa aika kova kyyti olemaan, mutta varmaan samaan kaavan kanssa seuraavaan settiin sit. Uutta rundia joo. Katsotaan kääntyykö paikat. Niin, ei mitään, lähdetään koittamaan. Kiitoksia. Noni, eli sit vaan sama setti uudestaan. Katsotaan pääsisikö Audi kiipeämään tällä kertaa ohi. Hirveä pauke! Toka veto noudattaa hyvin samaa kaavaa kuin ensimmäinenkin, eli Audi ampasee viivalta kärkeen, mutta pykälänvaihdon kohdalla Porsche hiippailee ohi ja ottaa selkeän voiton kotiin. Lähdetään sitten suoraan viimeisen lentävän lähdön pariin. Katsotaan, jos Audi-mies saisi optimisuorituksen aikaiseksi. Nyt on tosi tasaisen näköistä. Mitä urheiludramatiikkaa. Tällä kertaa varttimailia taivalletaan täysin rinnatusten ja erittäin intensiivisen kissahiirileikin päätteeksi Audi-miehen nappisuoritus palkitaan ja S2 ottaa täpärän voiton kotiin. Ihan saakeli hyvä. Oi vittu mä oon fiiliksissä. Oli kyllä tiukka veto. Toi oli ihan saakeli hyvä veto. Nyt en kyllä tiedä kumpi vei. Mitä että? En tiedä kyllä kumpi vei. Oli tiukka tohina. Oli. Nyt oli erittäin tiukka tohina. Joo, me tsekattiinkin tuossa noin, että nyt oli niinku nappilähtö molemmilta ja viimeiseen asti mitä tästä nyt näki, niin tosi tiukan näköinen. Ja... Ihan vitoselle asti pykällettiin tällä kertaa. Okei, nyt pahdettiin niin paljon kuin vaan kerkesi. Seuraavaksi lähdetäänkin paikaltaan lähtöjen pariin. Onks niihin jotain special pelikirjaa mielessä? No ainoa pelikirja on todennäköisesti se, että kokeillaan pitää VG tehdä. Mä totean, että se on tällä kelillä varmaan aika paha. Kokeillaan. Joo, pitoja voi olla, mutta eiköhän ammattimies saa vehkeet pidettyä nipussa. Yritetään. Jes, jatketaan. Kiitoksia. Viimeinen lentävä nakuteltu alta pois. Vitsi, toi oli täydellinen veto. Toi oli ihan saakeli. Me oltiin ihan rinta rinnan siinä koko ton matkan. Okay. Mulla tuli vähän pakka lähtö, että kun mä oon tuossa lähes ottanut pienen etumatkasta, se on pysynyt. Nyt päästiin jo alusta asti aika silleen rinta rinnan tuossa ajamaan, niin juman kautta, että oli jännät paikat. Mä katsoin sivulla sillä, kun se istuu mun vieressä. Ei, ihan hito hyvä. Okay. Ihan hiton fiiliksestä. Vähän oli kämmi toi tosta niinku lähöstä, mut siis oli tosi hyvä skapa. Oli intensiivinen taistelu. No nyt voi sanoa, että oli kyllä. Ihan huikeeta. Seuraavaksi paikaltaan lähtöjen pariin. Joo. Ne varmaan Porschelle on ihan peruskauraa. Joo, tää lähtee kyllä kuin junan vessa, mutta vai toimii kuin junan vessa? Niin, no eikä.
Mä uskon, että paikalteen lähdön, niin mä tuun viemään. Kun siinä saa olla niin saakelin nopea kepittää tuossa Audissa. Siinä on tietysti manuaalivehkeen Mä uskon, että hänellä on ollut etulyöntiasema tässä vauhdista lähdöstä just sen takia, kun on jo vaihetta pykälässä siinä hyvin. Niin. Näin se saattaa olla, Mut katsotaan, tulee jännittävää. Niin, lähdetään tsekkailemaan. Hyvä. Jes, kiitoksia. Tsekataan sit 100–200 taulukko, johon suureksi riemuksi saadaan jälleen laittaa merkintää. Audin ajaksi merkataan päätä huimaava 5,48 sekuntia, eikä paljon hitaampi ollut Porschekaan, jonka ajaksi merkataan tasan 6 sekuntia. Ai niin, meille ei aikaisemmin ole ollut kisapaikalla autonpesumahdollisuutta, ja tästä syystä kuskit on välillä joutunut esittelemään silmäteriään vähän likaisena tai pölyisenä, koska paikan päällä ollaan saavuttu usein pitkän matkan takaa vaihtelevista olosuhteista, ja kiitoradalla johtava tie on vielä viimeiset pari kilometriä pöllyävää hiekkatietä. Mut onneksi EcoPower kuuli meidän tuskan ja riensi salaman lailla hätiin. Heidän valikoimasta löytyi tehokas, elegantti ja kompakti akkukäyttöinen painepesuri, joka ei tarvii verkkovirtaa eikä edes paineistettua vesilähtöä. Nääkin päivän kisa-autot saatiin näppärästi huljuteltua puhtaaksi, eikä mennyt kuin muutama ämpärillinen vettä. Ja tämmönen vekotinhan on erityisen kätevä esimerkiksi mökkiolosuhteissa, missä ei välttämättä ole sähköliitäntää tai vesipistet holleilla. Ja EcoPowerin koko akkutyökoneen valikoimaan pääset tutustumaan joko oikein konekaupan nettisivuilla tai sit heidän liikkeessä paikan päällä. Ja nyt päästäänkin sit niitten paikaltaan vetojen pariin. Katsotaan miten neliverot irtoaa viivasta. Valmista! Jännittävimpiä asioita, mitä mulla elämässä on ikinä käynyt, oli toi äskeinen lähetys. Ekas paikaltaan lähdös Audi lähtee raivokkaasti kaikki 4 rengasta sauhuten. Mut jälleen kerran pykälänvaihdon kohdalla Porsche kampee itsensä keulilla ja 400 metrin päätteeksi ottaa voiton kotiin noin pulla-auton mitalla. Sehän suti! Se lähti aika hyvin! Yllättävän hyvin! Mitäs se näyttää? Kyllä! Kiitos! Nyt se on tehty. Pääsin ensimmäisen kerran elämässäni alle 11 sekuntia. Melko tymäkäoloisen startin mestari siihen painoon. Nyt se ainakin sutti ja se on positiivista. Tässä on yksi positiivinen asia. Mä pääsin ensimmäisen kerran elämässäni alle 11 sekuntia. Alle 11? Mitä se sanoo? 10,98. Jumat suikkeli. Huikea suoritus. Ilmeisesti lähtö onnistui napakasti ja kaikki muukin meni vissiin aika hyvin. Joo, siis nyt on se, että nyt yritetään saada vähän vähemmän sutimaan. Nyt ollaan sudittu hyvin, niin nyt tää on hyvä. Nyt yritetään katsoa, mitä saadaan aikaiseksi. No niin, kyllä. Mitä syötitkö sä tällä kertaa vitoskaappiin perällä jo? Se vitoselle meni, että sen verran se lähtö vaikuttaa. Eli vauhti oli luja? Oli. No niin, ja samaan kaavan kanssa seuraavaan? Kyllä, me yritetään. No niin, näin tehdään. Ei mitään. Terve. Oli yllättävän tiukkaa. Rehellisyyden nimissä mä ajattelin, että mä ottaisin reilumman lähön, tai niinku reilumman etumatkan tuossa alussa, mutta kyllä se piru pysyy perässä, on se vikkelä. On se sinnikäs vanha Audi vai? On. Että oli tosi tiukkaa taistoa kyllä, ja saattaa olla, että osat vaihtuukin vielä tässä välissä. Okei, loppuun asti joutuu jännittämään vai? Kyllä, sanoisin joo. Mutta oli ankara startti. Mä tuossa sanoinkin kuvaajalle, että on monta kertaa kova pauke ja meininki tuossa lähtövioon. Nyt oli semmonen, että kun tajusin yhtään se shokki siitä helpotti, niin kaverit oli jo tuolla noin 200 metrin päässä. On ne huikeet vehkeet. Joo, eikä mullakaan siis, kun vähän pistän vaan jarrun pohjaa ja kaasun pohjaa ja sitten siitä se lähtee, mutta siis en mäkään tiedä, että niinku sutiko hirveästi siinä lähössä vai mitään, mutta oli se, toi Dragy näytti ainakin alle 3 sekuntia 100 se. Okay. Nyt oli ilman luistonestoa, mä mietin, jos pitäisi laittaa silleen puoliksi päälle, että voisiko se ehkä olla parempi. Okei. Ja pitäisikö ehkä koittaa. Niin, että sitäkin saa sellainen säädelty, että se ei ole mikään pelkästään on tai off. Joo, siinä on vielä semmonen välimoodi. Okei. Niin, vois melkein koittaa vielä seuraavaan sillä, että muuttaako se mitään. Okei. Testaillaan sillä seuraava veto sit.
Joo. Jes, jatketaan. Hyvä. Kiitoksia. Noniin, henkilökohtaiset ennätykset meni siis uusiksi ja katsotaan saisiko nyt sit vielä paremman rykäisyn aikaiseksi. Ja muistahan hei tuikata kanava tilaukseen ja tiputa myös peukku, jos tykkäät tästä videosta. Kiitos. Tokas paikaltaan vedos Ayrtoni jatkaa Porschensa kanssa moitteetonta suorittamista, kun taas Audin startti on tällä kertaa vähän vaatimattomamman oloinen. Ja näiden sattumien summana 911 Turbo S ottaa selkeän voiton kotiin tokasta vedosta. Olikin jotain häsmäkkää vai? Vähän rupee lämpiä, kun seisoo liikaa tuossa viivalla. Ja kyllä se vähän tuntuu siltä, että paikat on kuumana, niin ei enää oikein halua vetää niin sanotusti. Aivan. Mä meinasin, että tippusko joku vaihde silmästä vai ottaa vai oliko? Ei mitään, vähellä sieltä tästä on. Okei. Eli nyt pikku jäähdyttelytuokio. Otetaan pikku jäähdyttely ja vedetään vikapuun alta. Noniin, näin tehdään. Ei mitään, kiitos. Hallota. Oli vähän parempi lähtö, no joo, mulla oli vähän parempi lähtö kuin ekassa. Et nyt oli 2.9.0 Okei. Mutta se loppuaika oli silti vähän hitaampi. Selkeästi tuo lämpötila ehkä vähän vaikuttaa. Joo, niin se varmasti. Ainakin Audi-mieskin tuossa sanoi, että hänellekin vähän kiusaa alkaa pikkuhiljaa toi lämpö tekee. Otetaan pikku jäähdyttelytauko tähän. Sä otit nyt sen vähän niinku puolittain. Nyt mulla oli puoliksi se luistonesto päällä. Nyt se oli kyllä nopeampi sataseen selkeästi. Mä en tiedä, pitäisikö kokeilla kunnolla vaan luistonesto päällä, että onko se vielä nopeampi. Niin, sit olisi kaikki testattu ainakin niin. Jos senkin koittais nyt vielä. Saakeli, mä teen silleen nyt vikan rundin, niin katsotaan. Noniin, koitetaan sillain. Jatketaan. Ja nyt kun ollaan puhkuttu EcoPowerin näppärän akkukäyttöisen lehtipuhaltimen kanssa Audin moottori viileeksi, niin päästäänkin viimeisen paikaltaan lähdön pariin. On ne älyttömiä vehkeitä. Maailman hurjin meteliä, meininkiä, vaikka mitä. Viimeisessä vedossa Porsche sekä kuski jatkaa varmaa suorittamista, kun taas Audi-mies hölläilee hyvissä ajoin ennen maaliviivaa. Liekkö kuumuus tekee taas kiusojaan, mutta yhtä kaikki Porsche ottaa tästäkin vedosta melko rehdin voiton kotiin. Sitten päästäänkin tuttuun tapaan taulukoitten kimppuun. Tähän heti kärkeen pikku ilmoitusluontoinen asia. Eli tästä videosta eteenpäin käyttöön otetaan kiihdytyshommissa käytössä oleva standardi ajanotto, eli varttimailiajat mitataan one foot rolloutin kanssa, mikä tarkoittaa siis sitä, että ajanotto käynnistyy vasta kun ajoneuvo on liikkunut yhden jalan, eli noin 30 senttiä. Aikaisemmin meidän listoilla oli vähän molempien standardien mukaan mitattuja aikoja sekaisin, mutta onneksi kaikki data on talles, nyt kaikki lukemat on vaihdettu yleisen kiihdytysstandardin mukaisiksi. Ja tämän päivän kisoissa molemmat pääsi kunniakkaaseen Automanian 10 kerhoon, kun tänään nopeamman Porschen ajaksi merkataan 10,39 sekuntia ja manuaali Audi kipittää varttimailin ajassa 10,98 sekuntia. Ja nelivetosten 0-100 taulukolla puolestaan Porschen ajaksi merkataan 2,93 sekuntia ja Audi sutaasee 100 lasiin ajassa 3,7 sekuntia. Kyllähän sieltä voitto tuli. Me otettiin pikkusen paineita tosta takarenkaista vielä pois, niin siinä taisi pikkusen parantua toi 0-100 aika. Se taisi olla 2.93 nyt tohon teidän mittariin kanssa. Niin Okei. Vähän parempi. Semmonen pikku preppaus viimeiseen vetoon. Joo. Alright. Siis ihan hyvin. Noniin, oikein joo, kyllä se huikee vekotin on. Etenee. Oliks sul, mikä asetus sulla oli siinä luistonestossa tähän viimeiseen? Mä otin sen kokonaan pois nyt, kun otettiin noita paineitakin pois, niin mä ajattelin, että se ei sitten rajoita tehoa ainakaan. Okei.
siinä ja pitäisi pidotkin olla ihan jees, kun on vähän tyhjemmät renkaat. Joo, varmaan Luulis. ihan hyvä pelikirja. Mitä vaihdet sulla on tuolla lopussa pesässä? Muistaaks yhtään? Ei mitään hajua, tää vaihtaa niin tehokkaasti itse näitä, niin siinä tapahtuu liikaa, että mä keskityn vaan niin ajamiseen siinä. En tiedä, mutta vauhti oli joku 2.30 varmaan siinä, kun mä aloin jarruttaa sitten. Niin Aika haipakkaa. kyllä siinä alkaa maisema vaihtuu ja ne kerkee paljon vaihteita siihen katsoa. No ei varmasti, siinä on vähän tärkeimpiäkin juttuja katseltavana. Mitkäs nyt sitten on fiilikset, kun kisat on saatu päätökseen? Oli siis tosi hienoa ensinnäkin, me saatiin tulla tänne. Kiitokset teille siitä, että järkkäsitte tän. Mä käyn vielä kyydissä tuossa Audissa yhden rundin heittää. Mä haluan kanssa tuntea, miltä toi tuntuu, kun se on niin raaka peli. Kyllä se joo, tarvitsee mennä varmaan oli hemmetin hauskaa, kiva kun saatiin tulla. Joo. Kiitoksia teille. Loistavaa ja kiitoksia itsellesi, että tulit, niin oli kiva saada sut ja Porsche meidän viivalle vihdoinkin. Niin. Mahtavaa. Jes, jatketaan. Jatketaan. No niin, viimeinen rykäsy vedetty. Niin no, kyllä se huomaa, ei se lämpö tee hyvää. No ei. Kyllä se vaan pistää tällaisen kyykkyyn niin sanotusti. Että... Niin, vaikka muuten kiva onkin, kun aurinko porottaa ja on trooppinen ilmasto, niin ei ole näihin puuhiin optimihomma. Totta. Ja ei se, kyllä se vaan teknologialta toi lähteminen, niin se on vaan todella hienoa versus tällainen kunnon laatikkomalli niin sanotusti. No joo, on niistä tietysti omanlainen meininkinsä molemmissa, mutta mitkäs nyt sit muuten näistä päivän kisoista on fiilikset? Erittäin hienot. Just sanoin tuossa, kun tultiin takas tuolta, että kaikki, kenellä on vehkeet, niin ei muuta kuin tänne vaan. Tää on ihan jumalattoman hauskaa. Loistavaa kuulla. Ja jos mä oikein ymmärsin, niin tänään rikottiin henkilökohtaisia ennätyksiä. Joo, ensimmäisen kerran 10 puolelle. Nyt voi rehellisesti sanoa, että on 10 katuauto niin sanotusti. Niin positiivisia asioita jää käteen. Ihan huikeeta. Eli nyt siis kuulutaan siihen paljon puhuttuun 10-kerhoon vai? 10-kerhoon, juu. Ai että. En tiedä mitä teidän aikataulu näyttää, mutta Räki näytti 10.98. Että... Eiköhän se sit ihan niitä luokkaa on meidänkin vekotin, mutta ei mitään. Hei, kiitoksia mestarille. Kiitoksia se teille. tuli purkki aika lailla. Alright, kiitos. Ja nyt olisi sitten vuorossa ne paljon puhutut Bonari-hommat, eli päivän kuskit vielä vetojen jälkeen ystävällisesti vähän kyyditsi toisiaan ja saattoi hiukan juontajakin tarakalla päästä. Lähdetään kokeilemaan. Yes. Otetaan se 40 rolli tosiaan. Joo. Tosiaan rolli kun laittaa päälle, niin se kulkee sen 40. Joo. Vähän saanut siipeensä tuolla, kun huomaat, että se tärräs aika reilusti. Joo, siis on raaka peli juman kautta, että se niinku tossa heti 40 kun lähtee vetään, niin se on ihan... Et se on vaan se, että tässä pitää yrittää ehtiä olla ton synkroastin kanssa, et sit jos olis dogboxia tai jotain muuta, että voi vetää raakana, niin aina se muuttuu nopeammaksi. Joo. Versus siihen, mitä automaatinkaan joutuu tekemään, niin se on niin iso ero. Joo. Joutuu niinku ajamaan. Kyllä. Aika paljon kuskista kiinni tässä kohtaa kanssa. Se ei ole vaan nilkka suorana ja mennään, vaan siinä saa koko ajan olla tekemässä töitä. Se on se isoin asia, mitä mä oon sanonut, että suurin vika löytyy penkin ja ratin välistä tässä, koska mä oon se muuttuva tekijä. Joo. Ei auto. Auto yrittää tehdä aina sen, mitä me käsketään. Kyllä. Mä oon se suurin muuttuva tekijä ja mä en pysty suorittamaan koko aika tasaisesti. Niin se on isoin vika, mitä mä syytän, on itse. Kyllä. Sitten kun löytyy niitä hyviä asioita, sit pitää itseensä kehuukin. Se on niinku... Todellakin. On juman kautta toi kyllä. Negatiivisten asioiden kautta positiivisia asioita. Juuri näin. On saakeli raaka peli kyllä. Ja kiitos kun olit vastas. Todellakin. Se on niinku... Oli tosi hauskat skapat kanssa. Oli. Et niinku, niin, kaksi eri aikakauden autoa ja ihan eri maailmasta, mut silti pystyy tosi tasaisesti vetää keskenään, niin kyllä. On kyllä siistiä. Ei voi. Käydäänkö kokeilemaan miten possu liikkuu? Käydään kokeilemaan. Alright. Kauta. Tuli lämmin tossa kyydissä. Versus tää, että en tiedä veditkö vedot ilmastointi päällä vai ilman? Ei, mä sammutin kyllä siihen sitten vetoihin, niin voi ottaa ihan launch-kontrollilla paikoiltaan. Joo. Mä tuossa vikasvedossa just totesin itellä, niin se tärräs tuolla, niin mä olin se, että paikaltaan mä en kyllä nyt enää ota ennen kuin mä pääsen tekemään pulttitsekkiä ja mikä on, mutta Voisit laittaa ihan all the way off, miten paljon niin siinä on.
tasaisempi taas veto, mutta ei tuu semmoista... On ja just tuo lähtö, se on niinku se mihin mä kiinnitän huomioon. Just loppu se on samantuntuinen vaikka ääntä on enemmän. Joo. Eikö se aika niinku smoothisti vaihtaa kuitenkin tossa? Juu. Onko sun laatikko-ohjelma? Ei. Se vetää ihan vakiona. Juu. Et se, kun toi PDK-laatikko, niin se on just siitä, että se voi ottaa yksi vasatasee tässä vielä. Vähän sutas nyt enemmän tossa, et sitä se ei aikaisemmin tehnyt ollenkaan. Siinkin huomas, vaikka sä pidit kaasun pohjassa. Se niin säätää sitä. Se tiputti heti tehoja, kyllä, vaikka sä yrität saada kaiken sinne. Joo, siinä oli mukamas niinku pois päältä kaikki. Juu. Et siitä ei sen enempää pääsekään säätää sitä sitten. Mut just tää versus, niin joo. Ihan niinku... Se on taas tasaisempaa kyytiä siis. Mut tuo lähtö on se iso, mikä mua kiinnostaa, koska mäkin haluaisin just, että se on kato sit... Se on niinku, joo, se lähtee kyllä niin, ja kun se on joka lähtö se sama, niin, 2.95, et se ei oo pelivaraa juurikaan. Joo. Mitä siinä pitää tehdä, niin miten hyvin sä ajoitat kaikki vivut ja vavut. Haluaisiko toi Jasu tulla vielä kyytiin? Joo, mä veikkaan. Sitten piti kuulemma kaikki ilmastoinen ottaa pois. Totta kai. Lisähepoja siitä. Ehdottomasti kaikki talteen. Nyt laitetaan tosta. Kokeillaan vielä luistuneesta nyt all the way pois. Okei. Sitten jarrupohjaan, kaasupohjaan. Kyllä se etenee. Mitä helvettiä? Eiks aika villi toi lähtö? Ihan todella villi. Se on... Salpas hengityksen niinku oikein. Kyllä mä niinku olin varautunut, että se on raju ja raaka. Joo. Mut siis oli kyllä toi Audikin. Oli siinä oikeesti, kun se niinku 40 kun otti rolling launchiin, niin se oli ihan, että se on ihan liimattuna penkkiä vaan niinku hirveä meteli ja no juu, siinä tietysti se meteli ja pauke ja krahina ja krohina vielä boostaa sitä hommaa jotenkin. No se ihan, toi launchi on kyllä hauska. On tosi hauska. Ja sit kun se niinku, se tekee sen mitä pyydetään ja on niinku huomaton laite. Kylläpä oli jälleen kerran huikeet kahakat. Nyt vaan ensi video. Se on moro!